Moro. Tänään taas perhosiontaa ja tänään sidotaan tämmönen kuin Goddard Kattis. Koukku meillä onkin jo penkissä, tommonen kuin Kamasan B400 kymppikoon koukku. Ja se pohjustetaan tämmöisellä 8/0 oliivilla langalla. Ylijäämät pois. Yleensä nämä tämmöiset peurankarvosta tehyt perhot, niin tehdään ihan normaalin värisestä peurasta, mutta mä ajattelin tänään tehdä oliivista peurasta ihan vaihtelun vuoksi. Eli otetaan täältä tämmöisiä sopivan kokoisia tuppoja, mitkä saa hyvin sijoittua tuohon koukulle. Pistetään tästä puolivälistä tähän koukulle ja yhden kerran ympäri. Sitten annetaan pyörähtää. Sitten voidaan vähän sijontaneulalla tuona koukun mutkaan jääneet karvat nykiä tuolta oikealle puolelle. Ja sitten taitellaan taaksepäin näitä, että saadaan uusia nippuja tuohon. Sitten vaan pistetään niitä nippuja niin kauan tuohon, että jää sen verran tilaa, että saadaan vielä häkillä pistettyä siihen. Tästä peurankarvusta aina kun ottaa tuolta uuden nipun, niin kannattaa pitää vähän silleen löyhemmin kiinni tästä ja nykiä täältä, jos täältä tulisi tämmösiä lyhyempiä karvoja sitten, mitkä mahdollisesti ei pysy tuossa koukulla sitten, kun sijoittaa. Vielä kolmas ainakin saa jo mahtumaan tuohon. No niin, kolme nippua saatiin laitettua tähän ja nyt tuossa on ihan sopivan verran niin sitten voidaan tehdä tuohon niin solmu ja katkaistaan lanka. Ja sitten kannattaa ottaa tuolta roskakippo tähän perhoon alle ja sitten aletaan leikkeleen tätä sopivaksi. Vähän tuolta peräpäästä kapenee, mitä EMS tullaan, mutta aika tasapaksu. Ensin voi jättää vähän pitemmäksi nuo karvat tuossa. Ja sitten lopuksi vielä siistiä paremmin. Täältä peräpäästä nämä karvat voi jättää jonkun verran pitemmiksi. Eli mun mielestä tuo malli olisi aika hyvä. Sitten otetaan taas lanka. Kiinnitetään se tuohon. Sitten otetaan ruskeaa häkilää. Saa olla aika lyhyt siika sinne. Sijoitaan tähän eteen. Noin, vielä vaikka 5 kiekka tuosta. Noin, ja sijoitaan kiinni. Ei tarvi olla mikään kovin tuhti häkilä. Taitellaan vähän taaksepäin noita siikasia. Ja sijoitaan tuohon päälle. Sitten voin nykäistä tuo ylimääräinen häkilänpätkä tuosta pois. Pikkusen muotoillaan vielä päätä. Ja sitten solmutyökalu, siihen päätössolmu. Sitten vielä lakkaillaan. Mä ajattelin, että nyt mä voisin tämän videon jälkeen alkaa editoimaan niitä pohjoisen kalareissuja. Joten nyt sitten varmasti tulee taukoa videoissa. En osaa yhtään arvioida, että kauanko menee, kun editoin niitä. Mutta se jää nähtäväksi. Moro!